Vevalkka Pizza Kit. Otetaanpas tämmönen testiin nyt. Pistetään siihen kebappia, savusuikaletta, isoja katkarapuja ja pekonia ja tietysti juustoa. Eli tehdään pizzaa. J-Man Production. Tää on aika näppärä, tää kitti. Katsotaan, mitä se sisältää. Sieltä löytyy tomaattisose. Ja sit sieltä löytyy tommonen rulla. Rulla aukaistaan. Ja täältä paketista löytyy sitten rullattuna tuo pizzapohja. Noin. Ja tämä on tarkoitus nyt saada auki. Eli siinä on valmiiksi tuokin leivinpaperi. Niin ei tarvii sitäkään sitten eriksensä. Vähän isohko. Mutta parempi niin kuin, että se olisi liian pieni. Itse asiassa me leikkaan tuosta pätkän pois. Laitan tuohon viereen. Noin. Se näytän ihan siltä niin kuin se olisi siihen tehty. Okei. Me haluan tuonne pohjalle ensiksi valkosipulia vähän. Joo. Sitä on siinä. Sitten kaadetaan tämä soossi tänne. Sitä on ihan reilusti. Ihan pikkusen terästä siratsalla. Tuo riittää. Täytyy sanoa, että ei ainakaan jää kuivaksi tämä pizza. Sitten ruvetaan täytteitä laittamaan. Tässä mulla on ihan perus punaleima emmentaalia. Pistetään sitä tuonne pohjalle ekaan. Noin. Katkaravut mie laitan tänne pohjalle myöskin. Että ne ei pääse kuivamaan eikä kärähtämään. Katkarapua saa olla reilusti. Eli tää oli Rainbown isot katkaravut. Pakaste altaasta. Haitto hyvä. Hyvää katkarappua. Sitten pistetään kinkku. Savukinkkua. Tää oli Poutun savukinkkua. En sen kummemmin mainostele näitä. Ja sitten on Jöransin kebablihaa. Ottaas minkä verran tätä tänne laitetaan. Sitä hirveyttä tarvii. Sopivasti. Tiedät sen. Kyllähän sä tiedät. Tuo näyttää hyvältä. Sitten laitetaan vielä pekonia pintaan. Noin.
Ja vielä juustoa tähän päälle. Tuolla tappaa. Sitten, mitäs ne ohjeet sanoo tässä, että paljonko tämä pitäisi olla uunissa ja minkälaisessa lämpötilassa tuossa näkyy nämä lukemat, eli 200 astetta, 220 normaaliuunissa, 15-20 minuuttia. Uuni alkaa olla lämmin, laitetaan tämä sinne. Pevalkka pizzakit. Pizza. Uuni kiinni. Just on hyvästi lähtenyt tullut väriä pintaan. Juusto on nääs. Tämän palasin tästä. Tuohon lautaselle. Pääsee maistelemaan. Kerrassaan mainion näköistä. Tääpäs makutestiä. Siinäpäs se nyt sitten on. Laitetaan tuota pohjaa. Joo, ihan kypsää. Peruspohjaa, ei mitään. Mitä ihme erikoisuuksia. Tässä on, sori vaan, haarukka ja veitsi, mutta on niin kuuma palanen vielä, että ei oikein voi slicea sitä ottaa. Sossi on ihan hyvänmakuinen. Ihan hyvänmakuinen. Ja sitten nuo täytteethän tässä on huippuluokkaa. Ei voi kuin onnistua. Tuossa tein lisää vähän valkosipulia. Tää on oliiviöljyä vaihtoehto, muistakin. Yhden sipulin. Ottaa sitä vielä vähän tuolle. Niin maistellaan sen kanssa. Parempiakin pohjia on maistanut ja itse kun tekee, niin tulee paljon parempi, mutta onhan tää vaivata. Tää on tosi helppo. Ei oo kun lyö lätty pöydälle, on valmiit pohjamausteet siinä. Tää pellille laittaa se ja täytteet päälle ja uunin kautta sitten syö. Ja ihan isohko. Kyllä me osaan suositella. Ihan pystyn suosittelemaan tätä pohjalle. Ei tässä oikein mitään muuta voi arvostella kuin pohjaa, niin 3/5. Ei tuu huono, on näköjään tuo pohja, että ihan tunne kohonnut. Saisi olla ohuempi vielä jonkun verran. En tiedä, jos sitä kaulitsisi sitten, niin tulisiko ohkaisempi, mutta ei ainakaan ohjeessa opetettu niin tekemään. Mutta tuommoinen vinkki nyt, että tämmöisiäkin valmiita pohjia löytyy.
Mikäpä siinä? Pizza on aina hyvää. Vaikka se olisi huonoakin. Päivän mietelause. Pohjalle 3/5, ehkä 2.5. Ja kokonaisuus sitten tuota, on hyvä täytteet, niin menee yli 4. Koko ajan löytänyt tuota valkosipulipuristinta. Olis sanonut vielä enempi valkosipulin makua tähän, mutta hyvä se on näinkin. Joo. Näihin kuviin ja tunnelmiin tämä lähetys päättyy täältä Jonetsin keittiöstä nyt tähän. Minä jatkan syöntiä. Syökäähän hyvin työtä. Bon appetit. Pakkohan se on tullut hyvä näin hyvillä täältä. Hehehehe. Oi.